Moikka kaikille ja Tatjanan teeman mukaisesti, niin hyvää äitienpäivää kaikille ja tänään puhutaan äitienpäivästä, mutta ihan ensin ennen kuin puhutaan äitienpäivästä, kerrataan nopeasti, eli katsotaan uudestaan vähän vuoden aikoja ja kuukausia, niin kertauksena Suomessa on 4 vuoden aikaa, on talvi, kevät, kesä ja syksy. Ja kun kysytään, että milloin jokin on, esimerkiksi milloin Suomessa alkaa koulu, niin silloin käytetään tätä LLA tai LLÄ-päätettä. Ja milloin Suomessa alkaa koulu, niin koulu alkaa syksyllä. syksyllä. Kyllä, hyvä. No entä kun kysytään, milloin Suomessa on juhannus? Mikä vuoden aika? Milloin? Kesällä. Kyllä, kesällä. Ja mitä muuta? No, milloin on joulu? Talvella. Talvella ja milloin on pääsiäinen? Keväällä. Keväällä. Hyvä. Keväällä. Eli hyvin, hyvin osaatte päätteet. Talvella, keväällä, kesällä, syksyllä. No, katsotaan sitten kuukaudet. Eli perusmuoto, mikä kuukausi, niin tammikuu, helmikuu, maaliskuu, huhtikuu, toukokuu, kesäkuu, heinäkuu, elokuu, syyskuu, lokakuu, marraskuu, joulukuu. Mutta missä kuussa, niin täällä näkyy SSÄ ja SSA, niin missä kuussa, niin täytyy olla myös sama pääte. Eli esimerkiksi, jos kysytään, missä kuussa on joulu? Joulukuussa. Joulukuussa. Kyllä, joulukuussa. No, entä jos sulta kysytään, missä kuussa sulla on synttärit? Heinäkuussa. Tammikuussa. Heinäkuussa. Heinäkuussa, huhtikuussa. Maaliskuussa. Mullakin on maaliskuussa synttärit. Joo, maaliskuussa. Minä päivänä? 28. Mun synttärit 15. päivänä. Okei, 15. Maaliskuuta. Kyllä. Olemme kevään lapsia. Olemme syntyneet. Vai lasketaanko maaliskuu vielä talveksi? Onko maaliskuu talvi vai kevät? Kevät. Joo. Mä olen samaa mieltä, että maaliskuu on jo kevät. Mutta Hyvä. Mutta Suomessa ei ole. Suomessa kyllä vielä. Kyllä, Suomessa valitettavasti vielä toukokuussakin voi olla lunta. Joo. Suomi on vähän hassumaa, mutta ainakin voimme leikkiä, että maaliskuussa on jo kevät. Joo, Jyväskylässä ainakin ihan vasta nyt on ruvennut puut kukkimaan, eli lehtiä vasta on alkanut kasvamaan. Ei ole vielä kovin vihreää. Näkyy todella vähän vihreää. No sitten mennään juttelemaan vähän äitienpäivästä ja täällä lyhyesti kerrataan, eli äitienpäivää vietetään toukokuun toisena sunnuntaina. Ja eli nyt tänä vuonna äitienpäivä on 12. toukokuuta. Ja jos sulta kysytään, että ai niin, mä en muistanut, milloin on äitienpäivä, niin 18. Niin 12. kyllä, 12. Keväällä, hyvä. Ja jos on jo toukokuu, niin voi sanoa tässä kuussa. Tässä kuussa ja toukokuussa. Kyllä, tässä kuussa toukokuussa on äitienpäivä. Kyllä. No,
Mitä te tiedätte äitienpäivästä? Millainen juhla äitienpäivä on Suomessa? Mitä tiedätte? Millainen juhla äitienpäivä on? No, mä tiedän, että se on tosi suuri juhla. Ihmiset, kun heillä on iso äiti tai äiti, he ostavat joku pieni lahja. Tavallisesti se on kukkikimpu tai joku suklaa, jos se, no, lapset ostavat jotain tosi pieniä. Se voi olla suklaa tai kakku. Ja he tekevät juhlakortti, Kyllä. äidinpäiväkortti, kirjoittavat jotain hyvää. No, tavallisesti lahja ei ole niin iso, no, ainakin ne sanovat jotain kiltti, jotain kiiva äidille. Ja tosi usein mä tiedän, että äidin tekevät juhla itselle. Se voi olla joku brunssi tai lounas ystävien kanssa, tai se voi olla, jos keli on hyvä, se voi olla joku lounas perheen kanssa, jotain semmoinen. Kyllä. Tosi hyvin osaat kertoa äitienpäivästä. Onko jollakin vielä lisättävää? No se on tärkeä juhla suomalaisille ja nyt näin ulkona liput, Suomen liput, lipuja. Kyllä, hyvä. Eli Suomessa äitien päivä on liputuspäivä. Kyllä, Suomessa nostetaan Suomen lippu tankoon äitien päivänä, eli se on tärkeä päivä. Myös presidentti antaa äitien päivänä vuoden äiti-palkinnon. Tiesittekö tästä? Ei ole. En. Joo, tänään kuului radiossa, että tämän hetken Suomen presidentti, eli Alexander Stubb, on järjestänyt äitienpäiväjuhlan ja antaa palkinnon vuoden äidille. Ja se mä en muista, kenelle se palkinto menee tänä vuonna, mutta yleensä se menee sellaisille äideille, jotka tekee paljon asioita lasten puolesta. Eli ei välttämättä ole oma lapsi, vaan he haluavat kaikille lapsille tehdä jotain hyvää. Kyllä, eli Suomen presidentti antaa äitien päivänä vuoden äiti-palkinnon. En muista, se taitaa olla sellainen pinssi. Onko pinssi tuttu sana? Se laitetaan paitaan kiinni neulalla, sellainen koriste. Niin minun mielestä se taitaa olla leijonapinssi. Voin olla väärässä, täytyy tarkistaa, mutta hän taitaa antaa sellaisen leijonapinssin lahjaksi. Ja, no, onko vielä jotain, mitä tiedätte Suomessa juhlittavasta äitienpäivästä? Kaun ravintolassa ja syödään äitipäivä. Kyllä, kyllä. Joo, aivan oikein. Suomessa mainostetaan todella paljon äitienpäivän lounasta. Eli, joo, eli, tai äitienpäivän brunssi, aamupala. Eli tosi moni haluaa käydä äitienpäivänä jossain ravintolassa syömässä. Kyllä. Ja mä tiedän, nyt on käydään ulkona syömässä. Esimerkiksi äitien päivä lounaalla. Kyllä. No, haluatteko kertoa, miten esimerkiksi
teidän maassa juhlitaan äitienpäivää? Onko se erilainen kuin Suomessa? On. Mä oon Ukrainasta ja mä uskon, että Ukrainassa äidinpäivä se on uusi juhla. Meillä on naisenpäivä samana aikana kuin Suomessa ja se on tosi suuri juhla. Mä luulen, että me juhlimme naisenpäivä. No, tarkoitan, että enemmän ihmiset juhlivat naisenpäivä kuin äidinpäivä. Voi olla, että nuoret ja lapset tietävät enemmän äidinpäivästä, mutta mä en voi sanoa, että se on. Voi olla, että joku kilti sanat tai jotain, mutta se ei ole sama juhla kuin Suomessa. Mun mielestä on. Katkesiko yhteys? Kuuletteko minua? Joo. Joo. Taisi hetkeksi kadota. Kuulin, kun sanoit, että sitä juhlitaan enemmän kuin äitienpäivää ja lapset kertoo kilttejä sanoja äidistä. No mä sanoin, että naisenpäivä on suuri juhla Ukrainassa, mutta ei äidinpäivä. Lapset ja nuoret tietävät enemmän äidinpäivästä, mutta no, keski-ikäiset tai vanhat ihmiset eivät tietä Joo. tästä. Se on joku, kuin joku muodikas tai eurooppalainen päivä. Joo. Se ei ole meidän perijuhla. Kyllä. Kiva kuulla. No, onko nyt kuultiin millainen Ukrainassa äitienpäivä on? Haluaako joku muu kertoa, millainen äitienpäivä tai onko äitienpäivää omassa maassa? Joo, on, minun omassa maassa on Pakistanissa ja Pakistanissa myös on sama kuin iso juhla ja suuri juhla on kuin Suomessa. Kaikki lapset tekevät itselle askel televät kortin ja lahjakortin ja he tekevät on kakku kotona. Ja myös he tekevät on lounasta ja anta äidille on lahjakortti ja kukkia ja myös on lahja, esimerkiksi gifts. Joo, paljon lahjoja. Joo. Ja he menevät ravintola tai kotona vietän aikaa perheen kanssa. Ja kaikki lapset on lainen äidin kanssa. Kyllä. Eli perhe viettää yhdessä aikaa. Joo. Kyllä. Vietetäänkö Pakistanissa äitienpäivää myös toukokuussa vai onko Joo, se? Sama päivä. Joo. Tänään kaikille. Ja myös on tänään Suomessa on minun lapset tekevät tässä. Oi, ihana kortti! Ja kaikki on minun esimerkiksi minun motivation. Kaikki sanat eli kirjoitan. Siellä Kirjoitan. lukee Joo, kaikki. hyvät sanat sinusta. Ja myös on tässä. Hän tekee itse. Oi, onpa kaunis. Joo, minun mielestä kaikki kirjoitan tosi hyvin. Oi, ihanaa. Ja tässä on minun nuori, tosi nuori poika. Hän tekee itse. Ruusu, ihana, askarrella. Ja myös on tässä kaikki. He tekevät on kuuluisa. Joo. Portopoja kuuluisa. Ihana. Kaikki antaa minulle ja he myös tekee ruokaa minulle illalla. Myös. Joo, ihanaa. Kuulostaa kivalta. Kiitos. Haluaako vielä joku kertoa, millainen juhla äitienpäivä on omassa maassa? Mm.
Minä en tiedä, mielestäni Venäjällä ei juhlivat naisten päivä. Oi, Äitien päivä. äitipäivä. Todella tärkeä juhla Venäjällä, se on naisten päivä Joo. kaudessa maaliskuutta. Joo. Kyllä. Joo. Minusta tuntuu, että Venäjällä naisten päivänä tavallaan samaan aikaan voidaan juhlia Joo. äitejä. Joo. Naisten päivä. Äitin päivä. Mielestäni ei juhli. Eivät Joo. juhla. Kyllä. Kiitos. Eli Ukrainassa ja Venäjällä ei ole omaa äitien päivää. Kyllä. Oi, jes, kiitos paljon. No, mennäänpä seuraavaan diaan. Ja, no, miksi ei tämä vaihdu? No tässä vähän jo puhuttiin, mutta voidaan vielä yhdessä vähän. Eli kenen kanssa äitienpäivää juhlitaan? Yleensä perheessä, oma perheessä, omassa Kyllä. perheessä. No yleensä lapsien kanssa. Kyllä. No ainakin mä tiedän, että tosi paljon naiset. Kun heillä on äidinpäivä, he haluavat oma vapapäivä. Ja se voi olla joku brunssi ystävien kanssa tai joku vapapäivä ilman lasta. Kun Monesti. lapsi on päivä, joo. Jos ne ovat Kyllä. nuoria. Voi olla, että isä on kotona lapsien kanssa. Ja äidillä on hauska päivä ilman perhettä. Kyllä. Ja juhlia esimerkiksi ystävien kanssa äitien päivää. Ja lapset jäävät isän kanssa kotiin. Kyllä. Voiko äitien päivää juhlia esimerkiksi isovanhempien kanssa? Joo, voi olla. Voi olla. Kaikki perheestä menee mummalle ja tai menee mummalle kanssa tai iso isän kanssa menee ulkona ja yhdessä he syövät lounasta ja what we say cake cutting with äidin kanssa. Kaikki perheidessä. Joo. Pieni hetki. Sanotko uudestaan? Eli Yhdestään esimerkiksi en viettää yhdessä aikaa. Äidi on keskille ja kaikki perhe on ympäristö. Joo, perhe on äidin ympärillä. Ja äidi cutting cake. Eli syövät kakkua. Joo. Ja leikataan kakkua. Leikataan kakkua. Kyllä, ja joo. Kaikki on eläiseksi. Kyllä, joo, joo. Eli äiti leikkaa kakkua. Kyllä. Hyvä. Kohta puhutaan, mitä äitien päivänä syödään. Kyllä. Perhe voi mennä syömään mummolaan lounasta. Kyllä. Joo. Aika lailla Suomessa äitien päivä menee näin, eli joko juhlitaan pienessä perheessä tai joku juhlii ystävien kanssa tai sitten mennään mummolaan juhlimaan, jos on vielä mummo elossa. Joo. Hyvä. Darja. Jop. Minulla on todella vanha äiti, mutta sodan takia Ukrainassa minä en ole nähnyt häntä melkein 5 vuotta, koska Voi ei.
olen asunut Donetskissa, mutta valitettavasti sodan takia Donetsk nyt ei ole Ukrainan alue. Voi se on ei. tosi tosi surullinen päivä, äitin päivä. Minulle on tosi surullinen päivä, koska minun äiti on todella vanha. Hän on 84 vuotta ja en voi nähdä häntä Kyllä, joo. valitettavasti. Tuo on todella surullista ja Joo. joo, äitien päivä ei ole aina iloinen päivä, kyllä. Eli harmillista. Kyllä. Eli monet juhlii äitien päivää, mutta joillekin äitien päivä on surullinen päivä, jos ei pääse näkemään omaa äitiään tai joillakin voi olla myös äiti kuollut. Kyllä. On harmillista. No, me ollaan jo vähän puhuttu tästä, että miten äitienpäivää juhlitaan, niin ei ehkä keskustella tästä. Mutta voidaan vähän jutella tästä. Eli mitä äitienpäivänä tehdään? Muuta kuin kyllä syödään lounasta, mutta mitä muuta äitienpäivänä voidaan tehdä? No, tänään kaupoissa oli paljon lapset ja miehet, ne ostavat kimpuja tai äidienpäivää kakkuja. Kyllä. Ja mä tiedän, jos äiti kuoli, voi olla, että lapset menevät hautausasemalle. Joo, hautausmaalle. Hautausmaalle, joo. Kyllä. Eli hautausmaalle. Jos äiti on kuollut, perhe käy hautausmaalla. Ja esimerkiksi vie kukkia haudalle. Kyllä. Äitien päivänä, no esimerkiksi tänään päivällä oli jääkiekkoottelu. Oli Suomi vastaan Britannia. Sattuiko kukaan katsomaan sitä? Jääkiekkoottelu. Eli äitien päivänä perhe voi katsoa televisiota yhdessä. Ei, oli Euroviisun. Mä luulin, että kaikki katsoivat Euroviisun. Jo eilen oli Euroviisut. Tai taanan yöllä. No. Kyllä joo, ne taisi loppua vasta aamuyöllä. Katsottiin jääkiekko-ottelua Suomen ja Britannian välillä. Kyllä. Mitä muuta voi olla? Onko esimerkiksi päiväkodissa joku esitys? Koulussa lapset tekevät kortit. Kyllä. Koulussa lapset tekevät äidille kortit. Tai se voi olla joku oma tekemä lahja, joku pieni Kyllä. kukkaru tai jotain, joku askareltu, jo askareltu juttu, jotain Kyllä. itse tehty.
Sitten tehdyn lahjan. Kyllä. Jos olisi hyvä saa, voisi mennä piknikille tai tehdä jotain hauskaa, käydä elokuvateatterissa. Ja mitä voisi tehdä vielä? Tai minä menisin esimerkiksi keilahalli. Oi jo keilaamassa. Joo. Kyllä. Se voisi olla hyvin hauskaa. Joo. Käydä elokuvissa tai keilahallissa. Joo, mun Kyllä. mielestä pitää tehdä jotain hauskaa, ei vain ja kotiin ja syödä ja katsoa telkkaria, mutta Kyllä. Olen samaa mieltä. Pitää juhlia sitä aikaa, mitä on yhdessä. Kyllä. No, katsotaan, mitä seuraavaksi täältä paljastuu. Nyt tulee reaktioharjoituksia. Eli äitienpäivä on Suomessa iso juhla, kuten jo puhuttiin. Ja tiedetään, että se on toukokuun toinen sunnuntai joka vuosi. Tänä vuonna se on 12.5. Ja nyt me halutaan onnitella äitiä suomeksi. Miten onnitellaan äitiä suomeksi? Miten onnitellaan, kun on äitien päivä? No totta kai paljon onnea. Kyllä. Paljon onnea. Mutta yleensä lapset ja mies sanoo, että äiti on kaunis, fiksu, hyvä, hyvä nakoinen, jotain semmoinen muodikas. Tosi paljon hyviä sanoja äiti kuulee taanen. Kyllä. Mitä muuta? Haluaako Fotsia kertoa omasta äitienpäiväkortista, miten äitiä voidaan onnitella? Joo, minulla on esimerkiksi englanniksi lovely Joo, ihana. ja kaunis ja humbling. Joo, eli odota hetki. Miten hän sen sanotaan? Humble. Vaatimaton. Vaatimaton. Joo, ja strongest. Vahvin. Kyllä. Vahva, vahvin. Joo. Ja light-hearted. Kevyt sydäminen. Ja amazing. Ja special. Mahtavaa. Ja special. Joo, se on ehkä Suomessa sama sana. Voidaan myös sanoa tärkeä. Joo, mahtava, tärkeä. Ja trustworthy, esimerkiksi reliable. Kyllä, luotettava. Joo. Kyllä. Eli paljon erilaisia adjektiiveja. Joo, kyllä. Kyllä. Ja Ja Suomi. amazing. Joo. Amazing, esimerkiksi yllättävää. Joo. Ja Suomessa myös monesti sanotaan hyvää äitienpäivää. Ihan Joo. yksi. No se on Hyvä kuin äitienpäivä. standardi. Niin, Hyvä se on päivä. standardi. Hyvä Kyllä. äitienpäivä, hyvä syntymäpäivä. Kyllä. Se sopii kaikkiin juhliin. Se on kaikista helpoin. Kyllä. Eli Ukrainassa on perinne esimerkiksi sudella ja halata ja onnitella. Kyllä. Jos se perheessä on iso juhla, esimerkiksi äitienpäivä ja niin edelleen. Kyllä, joo. Ja supermom.
Mikä se on supermainen? Superäiti. Superäiti. Kyllä. Suomessa no äitiä halataan, joo. Eli mennään näin, että hyvää äitien päivää ja sitten annetaan pieni lahja. Joo. Hän sanoi minulle Happy Mother's Day ja antaa minulle on tämä kortti. Kyllä, joo. Eli tässä on tosi hyvä esimerkki, miten voidaan onnitella suomeksi. No katsotaan sitten seuraava reaktiotehtävä. Mitä sanot, kun onnittelet jonkun toisen äitiä tai mummoa äitienpäivänä? Pitääkö onnitella eri tavalla? Vai voiko sanoa myös hyvää äitienpäivää? No, jos sä oot varma, että naisella on lapset, siiden hyvä äidinpäivä sopii myös. Kyllä, mutta, joo. Mutta mä en tiedä, onko se suomalainen vitsi, mutta eilen oli lapseton ihmisten päivä. Sitten, jos äidinpäivä ei ole naisten juhlatanan, sitten eilen voi olla hänen juhla myös. Tosi paljon suomalaiset kirjoittavat, että taanan on mun juhla, lapset on päivä. Kyllä. Kyllä, eli mummoa tai toisen äitiä, niin voi sanoa ihan vain hyvää äitienpäivää. Mun mielestä tämä on hyvä idea. Koska hyvä äitinpäivä sanon kaikille, kaikki äidille. Kyllä. Ei tarvitse olla oma äiti, joo, että voi sanoa hyvää äitienpäivää minun mielestä kans. Joo. Se on. Koska minun anoppi esimerkiksi ja minun mihini äiti, minä sanon hänelle hyvää äitinpäivää. Kyllä. Joo, se on universaali. Sopii kaikille. Hyvä. No, katsotaan, mitäs täällä seuraavassa on. Annat kukan tai kortin äidille, mummolle, jonkun toisen äidille. Joo. Mitä sanotaan? Eli nyt meillä on kortti tai kukka. Ja nyt mennään. Hei äiti, mulla on. Mun mielestä on hei äiti, ole hyvä. Ole hyvä lahjakortti tai kukkia. Ja sitten minä rakastan sinua. Ja minä Kyllä. Rakastan sinua. Kyllä, tässä on kortti ja kukkia. Joo. Minä rakastan sinua. Ja taas voidaan sanoa hyvää äitienpäivää. Kyllä. Tai voidaan myös sanoa, että esimerkiksi vaikka mummolle. Hei mummo. Joo. Haluaisin antaa sinulle äitienpäivä lahjan. Ja kortin. Kyllä, ja kortin. Ja jos on lapsi, niin voi sanoa tein tai askartelin ne itse koulussa. Esimerkiksi näin. Joo. Tosi hyvä. No, katsotaan sitten seuraavaa. Voi ei, nyt on ikävä tilanne. Eli unohdit äitienpäivän ja sinua harmittaa. Kerro kaverille töissä. Mitä sanotaan? Nyt unohdit, eli et muistanut, että oli äitienpäivä ja nyt on ikävä mieli, huono mieli.
No voi harmi. Voi harmi. Joo. Mun mielestä nykyään se on mahdotonta, koska te voit kuulla radiosta, katsot puhelimesta, jotkut jo lahtivat sinulle viestiä ja onnittelivat. Onnettelivat, joo. Joo, aivan totta. Kyllä ja nykyään. Ja myös on kaikki kanssa WhatsAppi DP tai status. Sitten kaikki muistan, tänään on äidinpäivä. Kyllä. Joo, nykyaikana, kun on niin paljon esimerkiksi juuri mediassa päivityksiä, niin on vaikea. Voidaan kirjoittaa tähän. Nykyään on todella vaikeaa unohtaa. Voidaan sanoa vaikka joku juhla, koska varmaan kaikista juhlista tulee paljon päivityksiä. Joo. Media on täynnä päivityksiä juhlaan liittyen. Ja tutut onnittelevat myös. Esimerkiksi äitienpäivää, tulee pienellä, äitienpäivää ei voi unohtaa. Radiossakin onnitellaan äitejä. Kyllä, mutta leikitään nyt, että on päässyt käymään näin. Eli nyt jostain syystä on unohtunut äitienpäivä ja se harmittaa. Niin miten sanottaisiin se, että nyt kävi näin? Eli voisitko kuvitella, mä unohdin onnitella äitini. Ehditkö sinä jo onnittelu sun äitiä? Kyllä, todella hyvä. Ehditkö, tai voidaan sanoa myös muistitko, onnitella sun äitiä äitien päivän? Kyllä, ja loppuun voidaan sanoa, nyt minua kyllä harmittaa. Ja voidaan sanoa, että soitan äidille heti kun pystyn. Vaikka näin. Ja esimerkiksi olen kahollani, minä unohdin. Kyllä, joo. Esimerkiksi kun soittaa äitille, niin voi sanoa, että olen pahoillani, mä unohdin. Joo. Voi sanoa, että oli kiire, en muistanut. Kyllä. Joo. Joskus on oikeasti niin kiire, tai tapahtuu jotain sellaista, että ei vain muista. No nyt meillä on tällainen, otit kuvia sini- ja valkovuokoista ja kieloista. Sinivuokko, valkovuokko on kukkia. Tässä on valkovuokko, sinivuokko ja kielo on myös kukka. Tässä on kielo. Ja otit kuvia näistä kukista. Haluat näyttää kuvia äidille tai mummolle. Mitä sanotaan? Haluat nyt kertoa äidille, että sulla on kuvia kukista ja haluat näyttää ne. Mitä sanot? No mä tiedän, että kielot, se on mun äidin lempikukia. Oi! Joo, olen varma. Ja he tuoksuvat ihanalta. Sitten mä voin sanoa, että äiti on, olen sata varma, että sä tykäks kukista. Ja mä otin kuvia, jos olen varma, sä haluat, että ne kasvavat. Mä otin kuvia ja
Olen varma, että haluat nähdä ne. Joo, sinä haluat, ne kasvavat ja siten mä voin ottaa sinua ja sä voi katsoa itse. Tai katsella itse, joo. Missä ne ovat. Ja. Kyllä. Voit, niin, voin kertoa, missä ne kasvavat ja voit käydä katsomassa niitä yhdessä. Itse. Kyllä. Kyllä. Voidaanko sanoa vielä toisella tavalla? Onko jollakin toinen idea? Minusta kaikki kukat ovat hyviä ja kauniita, kun minun lapset antavat minulle kukia, erilaisia kukia, minä olen iloinen. Kyllä, mäkin tykkään tosi paljon kukista ja on ihanaa, kun on kevät ja Suomessa alkaa taas tulemaan kevään kukkia. Tiedättekö, mikä kukka on Suomessa kevään merkki? Joo, se on kielo. Se on perinteinen kukka Suomessa. Joo. Kyllä, mutta on vielä toinen kukka, sellainen keltainen. Onko se voi kukka? Tai leski? Onko se leski? Leskenlehti, kyllä. Se näyttää voikukalta, mutta se on leskenlehti. Kyllä. Leskenlehti on yleensä, täällä lukee, varma kevään merkki. Eli silloin on kevät, kun Suomessa rupeaa näkemään tien vieressä leskenlehtiä. Kyllä. Tiedättekö, mikä leski on? Leski. Mitä tarkoitat? No, mä tiedän, että ne ovat terveellisiä. Ja... läski on eri sana. Kuka on läski? Läski se on nainen, joka, hänen mies kuoli. Kyllä, nainen, jonka mies on kuollut. Kyllä, se on leski. Eli siitä entä, sanasta... Entä mies? Jos hänen vaimo kuoli. Se on myös leski, eli se voi joo, olla nainen se on henkilö, tai joka menetti puolison. Jonka kumppani, puoliso on kuollut, kyllä. Eli voi olla miesleski tai naisleski. Ei ole sukupuolesta kiinni. Eli siitä on tämä kukka saanut nimen, leskenlehti. Olen nähnyt ainakin Jyväskylässä jo paljon leskenlehtiä. No, mennään sitten vähän tällaiseen surulliseen. Mitä sanotaan, tai mitä kerrot, kun sinulla on ikävä äitiä? No se voi olla, mulla on ikävä sua. Mitä sinulle kuuluu? Onko kaikki hyvin? Miten voit? Kyllä. Toivottavasti me tavataan pian. Ja olisi kiva nähdä useammin. Kyllä. Ja myös minulla on ikävä äiti, ja koska pitkä aika ei ole näkynyt. Emme ole nähneet pitkään aikaan. Nähneet pitkään aikaan. Pitkään aikaan. Kyllä. Koska hän asuu Pakistanissa ja minä soitan hänelle
ja jutellaan on puhelimissa WhatsAppin videoita. Kyllä. Minä soittelen hänelle ja juttelemme videopuhelussa. Kyllä. Joku voi myös sanoa, että mulla on todella ikävä äitiä. Äiti kuoli pari vuotta sitten. Eli myös voi olla ikävä, vaikka äitiä ei enää ole. No, katsotaan vielä, mitä täällä on. No, jutellaan tästä. Eli mitä äiti merkitsee sinulle? Eli mitä äiti tarkoittaa sinulle? Onko hän sinulle todella tärkeä? Joo. No, mun mielestä mä oon aikuinen nyt, mutta kun mun äiti on elossa, se tarkoittaa, että mä voin olla joskus vielä lapsi. Kyllä. Äiti on tärkein henkilö elämässä ja kun tulen hänen luokse. Minulla on tällainen rauhallinen ja hyvä olo, että minun ei tarvitse huolehtia ruoan laittamista ja rentoutava. Kyllä, ei tarvitse huolehtia ruoan laittamisesta ja voin rentoutua. Kyllä. Kiitos, kuulostaa ihanalta. Haluaako vielä joku kertoa, mitä äiti merkitsee sinulle? Kyllä, äiti. Kyllä, äiti tosi tärkeä ihmisen minun elämässä, koska hän antaa minulle on paljon motivoita ja inspiroita. Ja hän on auta joka on ongelma minulle. Ja he keskustelen ja ojuttelemme yhdessä, mikä on huono ja mikä on hyvä polku sinulle. Ja hän auttaa ja hän paljon opetus erilaisia tehtäviä on esimerkiksi kotitehtäviä, esimerkiksi tiskata tai tekee ruokaa, miten tekee ruokaa ja miten hoitajana on lapsille ja lapsia. Kyllä. Ja hän paljon auttaa minua. Kyllä. Kiitos. Haluaako vielä joku kertoa, mitä äiti merkitsee sinulle? Minä kiitän minun äitiä, koska hän on hän on auttanut aina kasvamaan minun lapsia. Kyllä, hän on auttanut aina kasvattamaan minun lapsia. Kyllä. Kyllä, eli äidit on hyvin tärkeitä jokaiselle. Kyllä. Äidit
auttavat elämässä. Ihana kuulla, mitä äidit merkitsee teille. Ja ainakin lapsuudessa se on ensimmäinen henkilö, joille lapset kertovat ongelmista, salaisuudesta ja kaikki, mitä heillä kyllä tuntuu tai on mielessä. Kyllä. Henkilö, johon lapsi, voidaan sanoa, turvautuu. Lapsi kertoo äidille salaisuuksia, ajatuksia, huolia. Kyllä. Eli tosi monelle äiti on turvallinen henkilö. Kyllä. Ja joka asia sinä puhun muiden ihmisten kanssa ja kaverin kanssa sinä puhun on äidille helpompi ja helposti. Kyllä, joo. Äidille on helppo puhua. Jes, kiitos. No, katsotaan vielä. No, mitä sinä olet oppinut äidiltä? Mitä olet oppinut äidiltä? Miten sivotaan? Kyllä, äiti on opettanut minulle, miten siivotaan. Ja minulla on kaksi isosiskoa ja äiti aina sanoi, että minä paras sivoamisessa. Hyvä. Voitit siskosi. No, entäs muut? Mitä olet oppinut äidiltä? Minä olen oppinut paljon esimerkiksi musiikkista, koska minun äiti pidän italian musiikista. Ja hän opetti minä. Hän kertoi minulle monista italian laulajista ja josta äiti aina meni minun kanssa museoon. Kävi, joo, äiti aina kävi museossa. Kyllä. Ja olemme nähneet paljon erilaisia teoksia. Kyllä. Hyvä. Kuulostaa kivalta. Mitä muuta? Minun mielestä äiti oppii kaikkia asioita. Esimerkiksi oppia kävelemään ja puhua, sanoa erilaisia asioita. Jos sinun elämässä on vaikea jakso, esimerkiksi äiti aina tukee. Joo, ja sanoo hyviä sanoja sinulle. Kyllä. Tosi tärkeä asia. Kyllä. No, mun äiti on opettanut, että asiat kyllä järjestyy. Eli vaikka välillä tuntuisi, että on todella huono hetki tai on todella vaikeaa ja tuntuu ikävältä, niin mun äiti aina sanoo, että kyllä kaikki järjestyy. Ja tähän mennessä kaikki on järjestynyt, eli äiti on ollut oikeassa.
Joo. Mun äiti on opettanut minua olla itsenäinen. Kyllä. Opettanut minua olemaan itsenäinen. Kyllä. Hyvä. No katsotaan mitä vielä. En muista, onko täällä. No on. Oletko samanlainen vai erilainen kuin sinun äiti? Muistutatko äitiäsi? Me olemme erilaisia mun äidin kanssa. Me olemme, no, mä tarkoitan ulkonäkö ja maku ja kaiken. Mä luulen, että mä olin isän tyttö. Meidän ulkonäkö on erilainen ja meillä on erilainen maku kaikissa asioissa. Mä luulen, että olen enemmän isän tyttö. Kyllä. Entäs muut? Kaikki ihmiset sanovat minulle, sinä joskus sinä nakoin äidille ja joskus sinun isälle. Koska minun nena ja minun silmät ja okset on sama kuin äidille ja minun suu ja minä puhun ja minun riogoti on minun isälle. Kyllä. Ja joskus isältäsi. Kyllä. Osa minusta näyttää minun äidiltäni ja osa minun isältäni. Entäs muut? No, mä voin kertoa, että mä näytän enemmän mun isältä, mutta muistutan käytökseltäni äitiäni. Tiedättekö, mitä käytös tarkoittaa? Ei. Joo. Ei, onko se? Joo, eli käyttäytyä, käyttäytyminen, eli miten joku tekee asioita, miten puhuu, tai esimerkiksi no, millaiset vaatteet valitsee, miten puhuu toisille, mitä kiinnostuksia on. Esimerkiksi minä ja mun äiti kummatkin pelataan jalkapalloa, tai äiti ei enää pelaa jalkapalloa. Minä pelaan jalkapalloa, me tykätään askarrella, me tykätään kutoa sukkia, eli knit, kutoa. Ja minä ja äiti tykätään tehdä käsillä paljon asioita. Eli vaikka en näytä äidiltä, niin muuten muistutan äitiä. No joo. Katsotaanpas, kello alkaa olemaan jo sen verran, että lopetellaan tältä päivältä ja tähän loppuun, vaikka ette olisikaan äitejä, niin ihan todella hyvää äitienpäivää kaikille äideille. Ja kiitos, että osallistuitte. Kiitos sulle. Ja kiitos opitunnista. Kiitos paljon. Kiitos. Nähdään. Nähdään. Moikka. Moikka. Kiitos. Hyvää iltapäivää. Hyvää iltapäivää.